Hyvää iltaa, veljet. Ja ne, jotka eivät ole veljiä, hyvää iltaa niille myös. Veljeys on suhteellista. Jumala on suhteellista. Rauha on suhteellista. Missä menee hyvän ihmisen ja pahan ihmisen raja? Voiko sen piirtää johonkin muuhun kuin veteen tai hiekkaan tai vaikka taivaalle tai vaikka kankaalle? Ei sitä ehkä voi. Että missä on pimeä ja missä on valoisa ja silleen. Onko täysin paha ja täysin hyvä olemassa? No minä uskon, että täysin hyvä on kyllä olemassa ja täysin pahakin varmaan on olemassa, mutta ihmiset nyt eivät varmaankaan pääse näihin suorituksiin ikinä, koska me nyt olemme vain liian sellaisia keskinkertaisia vähän niin kuin kaikessa, että hyvin harvoin tapaa ihmisiä, jotka ovat oikeasti sellaisia niin kuin sellaisia. No kyllä te tiedätte. Välimallisakkia riittää ja silleen. En väitä, että etten itse olisi välimallityyppi. Varmaan olen hyvinkin välimuotoinen tai siis värimuotoinen tai siis jotain sellaista ihan sama. Mutta Jumalasta puhuakseni. Jumala on varmaankin se ainoa asia, joka oikeastaan voi täyttää ihmisen tässä maailmassa, koska kaikki ei ole todellakaan sitä, miltä se näyttää. Nimittäin materia, niin väärin ymmärrettynä materia ja materiaalinen maailma ei tule ikinä täyttämään ihmistä, koska ei se voi. Se on niin kieroa. Tavallaan Jumala on niin vitsi. Tämä todellisuus on niin kieroa. Siinä mielessä, että se sanoo sinulle, että sinä voit saavuttaa täyttymyksen, mutta saavuttaaksesi sen, sinun täytyy ymmärtää tyhjyyden luonne. Mikä on se, että se, mikä on olemassa, ei ole olemassa, on tyhjää, mikä on täyttä, on tyhjää, ei ole täyttä. Tavallaan näin. Niin se, niin kun sen ymmärtäminen, se vaatii juurikin sen, että mennään jollakin vuoren huipulle ja siellä meditoidutaan ja istutaan ja pohditaan ja sitten ei enää pohdita, kun mielessä ei liiku enää yhtään mitään ja sitten tapahtuu jotain ja sitten ollaan yhtä universumin kanssa. Ja näin, mutta eihän se nyt niin kuin tavan ihmiselle sanot, että menepä tuonne metsään, ole siellä yksin, istu, ole hiljaa, älä koske edes puhelimeesi hetkeen, tai ehkä pidempäänkin hetkeen, voi olla, että joudut viettämään siellä kuukausia, koska henkinen prosessi ei ole todellakaan mitään helppoa hommaa, se ei ole mitään pikakaurapuuroa. No, eihän sitä nyt kovin moni ihminen suostu tekemään. Suurin osa tyytyy siihen, mitä heillä on, eli tyytymättömyyteen, joka on aivan vitun käsittämätöntä minun mielestäni, että tyytyvät tyytymättömyyteen, mutta minkä minä sille mahdan. No, tämä tekee sitten sen, että kun ihmiset ovat tyytymättömiä, heillä on sellainen reikä tässä. Heillä ei ole vittu sydäntä. Heillä ei ole mitään niin kuin sielua, eikä mitään. He ovat vain jotain sellaisia niin kuin mekanoideja täällä kävelemässä ympäriinsä ja kuluttamassa ja nussimassa toisiaan ja tekemässä lapsia ja syömässä ruokaa. Niin sitten niin kuin siinä tulee se, että tavallaan no on se aika surkea katsoa sitten ihmiskuntaa tässä tilassa, kun tavallaan totuus on niin yksinkertainen sitten, mutta kun se
tajuaminen vaatii niin paljon uhrauksia ja pitää olla varmaankin minun kaltaiseni typerys, että sitten lähtee tekemään näitä materiaalisia uhrauksia ja kaikenlaista muuta uhrausta sitten siihen sitten tavallaan, jotta sitten saavuttaisi jonkinlaisen täyttymyksen tai ainakin jonkinlaisen tarkoituksen elämälleen. Ja niin kuin niin, no, tuolla nyt oli aikamoista paasausta, mutta siis tavallaan niin, se täyttymys, että niin kuin on joku asia, jota ei voi täyttää millään. Koska se sitä, edes sitä tyhjyyttä ei ole olemassa. Niin kuin, se on ihan turha laittaa laatikkoon jotain ole, jotain, jota ei myöskään ole, ja kuvitella, että joku laatikko, jota ei ole, täyttyy sellaisella, jota ei myöskään ole. Että siis kun on lasi ja sitten sen täyttää vedellä, niin se on aika selvää, että okei, näin tämä toimii. Että toimiikohan elämäkin vittu näin, että onkohan onnellisuuskin tällaista, että sitä saa jostain hanasta. Mutta kun vittu onnellisuus on vähän sellainen juttu, että niinku, et ei ole onnellisuus, tai siis ei ole niinku sitä lasia, eikä ole sitä juttua, mitä siihen lasiin laitetaan. Että tavallaan niinku ei ole sitä, ei ole sitä, niinku, ei ole sitä tuotetta, eikä ole sitä kapseli, johon se voisi laittaa. Ja just se, että sitä ei oo, on se, mitä haetaan. Se on niinku se, mihin tähdätään. Se on se, mitä halutaan. Mutta sitä on niin hankala tajuta, koska tota, jos sen tajuaisi, niin sitten ei tarvitsisi sitä lasia eikä sitä tuotetta, joka siihen laitetaan. Ja sit varmaan alkokin menisi niinku vittu konkkaan, ja se olisi hyvä asia, mutta niinku siis just tää, se on yksinkertaista, mutta se on niin vaikea. Se vaatii harjoitusta ja paneutumista ja ymmärrystä. Ja useimmat ihmiset vaan sillä, no mitä sä horiset jostain jumalasta. Et kato mun elämää, mulla on kaikkea. Mut sit mä voin kysyä siltä tyypiltä, että mut onko sulla oikeesti yhtään mitään? Ja silleen, no ei se mitään, ei se mitään. Sellaisia ihmisiä on, ja siis tämähän on siis sellainen niin kuin kuvio, että sielu tai mitä nyt onkaan, sielukin on vähän huono käsite, koska se häviää siinä vaiheessa sitten, kun Jumala on realisoitu. Eikä puhu nyt mistään myymisestä, vaan siis niin kuin enemmän siis niin kuin tajuamisesta. Niin sitten kun Jumala on tajuttu, niin sitten sielukaan ei enää ole. Mutta tosiaan nämä sielut, jotka katoavat sitten, kun ne on yhdistetty tai kun ne ovat yhdistyneet yksiöydeksi Jumalaan, niin sitten, sitten se sielu, niin ne ovat vain, periaatteessa me ihmiset ovat vain, olemme vain etäisyyksiä jostain keskivalosta tai jostain. Ja sitten mitä kauemmas me menemme, sitä pimeämpää me päädymme. Mitä lähemmäs me menemme, sitä valoisampaa me päädymme. Se on aika yksinkertaista, mutta se on hankalaa kuitenkin, koska se luontainen intressihan tällä ihmisellä on kääntyä siitä Jumalasta vittu poispäin ja juosta sitä pakoon, koska mikäpä olisi pahempaa kai kuin se, että olisi jokin, joka estää tämän kehun kaikenlaisia impulsseja, mitä se tässä nyt sitten on. Että mutta niin. Niin, että voidaanko puhua edes samasta organismista, ehkä voidaan, ehkä ei, mutta
Ja sitten on näitä uskontoja, jotka ovat tällaisia polkuja sitten näihin Jumalan luo toisaalta erilaisten harjoitusten avulla puhdistautumalla kehon, tai siis kehoa ei kuitenkaan ikinä voi kokonaisuudessaan luovuttaa pois ennen kuin se niin kuin saavuttaa kuoleman tai jonkinlaisen tällaisen lopullisen ruumiista poistumisen, jos sitä siksi voidaan kutsua niin. Niin sitten nämä uskonnotkin luovat sellaisia niin kuin joukkoja ja juttuja, jotka sitten erottavat ihmiset toisistaan ykseydestä ja näin, ja eroavaisuuksia juurikin. Että siis, no, me olemme henkisesti tällä hetkellä maapallo on todella hukassa, todella pahasti hukassa. Varmaan asialle on tehtävissä jotain, tai sitten tämä on vain sellainen kuvio, että kaikki eivät tästä tule todellakaan nousemaan takaisin. Kaikki sielut eivät tule enää pääsemään sinne, mistä ne ovat tulleet. Tai ehkä tulevat, mutta siihen menee todella kauan aikaa. No. Eli toisin sanoen voisi ajatella asiaa tällaisena ehkä pyramiidina, jossa sielut, jotka ovat pimeydessä ja pimeydessäkin on asteita, niin ovat siellä pohjimmaisena ja sitten niitä nostetaan sieltä pikkuhiljaa. Ja kukaan ei voi todellakaan nostaa toista ihmistä sinne tai heittää sitten tuonne niin ylös, että käy tsekkaa, että minkä näköistä siellä on. Mutta sitten on niin kuin silleen, että sinne pitää itse mennä ihan oikeasti, että kukaan ei oikeasti voi tehdä kenenkään puolesta näitä asioita. Että jos haluaa tietää oikeasti, mikä tämä kuvio takana on, mikä tässä elämässä on, niin kyllä siihen pitää nähdä ihan oikeasti vaivaa, että ei niinku mitään tollasta. Tollasta kuvioa, mitä vedetään tuolla niinku tuolta. No, kytettiin että ne mestat niin ei se oikein niinku. Ei se vie meitä varmaankaan kuitenkaan sit siihen niinku sinne takaisin sitten niinku yksilöitä, johon me kuitenkin kaikki loppujen lopuksi halutaan. Ja just se, että me ei oikeastaan voida olla niinku yhteydessä toisiin ihmisiin tai sieluihin, koska kaikki on niin eri asteella. Että tavallaan vasta sitten, kun me ollaan päästy sinne yksilöiden, sinne niinku ollaan nähty edes kerran se niin kuin, joka vetää meidät oikeasti vittu ympäri. Vittu silleen niin kuin, että sen jälkeen niin kuin, ei enää paluuta, niin silleen niin kuin, oikeasti ollaan siirrytty tonne niin kuin peilin taakse, niin sen jälkeen me vasta voidaan tuntea sen niin kuin, tavallaan silleen, että okei, tuossa on tommonen tyyppi ja se on tuolla tasolla ja oikeastaan mä tiedän siitä enemmän kuin se itse tietää, koska mä tiedän sen perusasian. Mä tiedän sen, joka sitä ihmistä asuttaa. Ja mä oon niinku yhtä sen kanssa hyvin, hyvin pitkälti. Jokaisen ihmisen, jokaisen olennon, jokaisen eläimen, suurimmasta pienimpään. Ei ole mitään eroa. Ei ole niin kuin mitään eroa sillä tasolla näissä asioissa. Ja se, että mä tajun sen, mitä se ihminen ei itse tajuu itsestään, niin se on tosi, tosi paha juttu silleen. Mä oon silleen, mitä sä oikein sotket? Että niin kuin, et sun mieli on niin kuin vittu, että ootko kuullut pissapojasta ikinä tai jotain, että vähän vois tosta ottaa sit mielestä sitä likaa pois, mutta tavallaan se on pitkä prosessi just se
puhdistaminen, se mieles puhdistaminen, niin silleen, että en väitä, että olisin itsekään täysin mikään puhtoinen, mutta siitä huolimatta. No, sitten tämä mieli, siitä voisi puhua sen verran, että kun se on se tavallaan välietappi siinä ihmisen ja maailman välissä, niin kun me saadaan se eliminoitua pois, niin samalla kuolee maailma, kuolee mieli ja kolmantena kuolee vielä minuus. Kuolee ihan kaikki pois, kun me eliminoidaan se yksi tekijä. Ja sitten nämä kaksi tekijää clashaa toistensa kanssa yhteen ja sitten mitä jää jäljellä? No ei yhtään mitään. Että tämä illuusio, jonka just niin kuin fyysisen todellisuuden illuusio tavallaan tulee juuri siitä, että meillä on se mieli siinä välissä, se niin kuin kulissi. Ja ei. Kaikki se, mikä meidän elämä on, kaikki ne koiran ulkoilutusjutut ja kahvinkeittojutut ja kaikki se, siis ei kyse ole siitä, että niitä ei voisi tehdä, vaan siitä, että kun niihin keskitytään niin vahvasti, niin sitten totuus unohtuu, että ei sillä ole mitään oikeastaan merkitystä silleen, mutta ja ehkä se on se, mitä ihmiset haluavatkin, unohtaa sen, että sillä mitä he tekevät ei ole mitään merkitystä, koska se nyt on aika kova paikka sitten tajuta, että eihän tässä ole mitään järkeä, eihän tässä videon tekemisessä ole mitään järkeä, kun asia on niin ilmiselvää, mutta se on toisaalta ihan hyvä, että sitten on näitä niin kuin mahdollisuuksia sitten kertoa tästä asiasta. Toisaalta minäkin varmaan haluaisin vain olla niin kuin sellaisessa transinomaisessa tilassa, ja katsella huoneen seiniä ja pohtia sitä, että onko todella mitään muuta olemassa kuin Jumala. Ja mitä muuta tässä vaiheessa minä en ole löytänyt tästä maailmasta. Ennen löysin vaikka mitä muuta kuin Jumalan, mutta se onkin se ongelma, että sitten kun ihminen löytää Jumalan, ihan oikeasti löytää sen, niin sitten mitä muuta oikeastaan on enää olemassa? Ei mitään. Niin sitten on silleen, että no okei, tuossa on tuommoinen juttu, mutta sitten niistä häviää se sellainen, niin kuin, sellainen spektri tai sellainen. Ei ole enää hyviä asioita ja huonoja asioita, on vain Jumala. Ja se on... niin kuin... niin kuin elämä ja kuolema ja kaikki vaan häviää, koska kuolemakin on vain Jumala ja elämäkin on vain Jumala ja kaikki on vain Jumala ja silleen, että se on häviää nämä käsitteet ja muurit ja kaikki sellaiset. No, sitten kun ne häviävät, niin sitten ei ole oikeastaan enää mitään sanottavaa. Kaikki sanottavaa on niin kuin sitä prosessia, että saadaan häviämään ne rajat, joita ei ikinä edes ole ollut. No, sitten on tämä fyysisen maailman ongelmat, joita ihmiset yrittävät ratkaista. Et sit kun ihminen on oikeastaan niin kuin tajunnut nämä asiat, niin miksi hänellä olisi mitään motivaatiota ratkaista todella tosielämän asioita? Jos hän löytyy kupissa riisiä ja jotain sellaista, niin hän voi käytännössä olla todella tyytyväinen tilanteeseensa, koska hän on oivaltanut sen syvimmän ytimen tästä elämästä, niin kuin jotkin askeetit ovat, mutta en itse todellakaan olen mikään askeetti. Eli olen hyvinkin maailmassa kiinni vielä. No, maailman ongelmien ratkaiseminen sitten. No, meillä on tämä tunne.
siitä, että maailma ei niinku riitä. Että me halutaan siitä jotain enemmän. Sen pitää olla erilainen. Ja tämä tunne, että se ei riitä. Mistä se tulee? Mistä se ylipäätänsä tulee, että se riittämättömyys niin ylipäätänsä mitään kohtaan? Että miksi meillä täytyy olla se täydellinen kokoelma niitä vitun Pokemon-kortteja? Et kuvitellaanko me, että kun meillä on se täydellinen kokoelma, niin sitten siitä tulee se joku näin täyttymys. Kun varmaan ymmärrät, niin tämäkin on vain Jumalan hakemista. Se, että ihmisellä täytyy olla se täydellinen tai niin kuin lähes täydellinen joku auto tai jotain, ja sitten kun se saa, niin sitten tulee vaan tyhjä olo, kun tajuaa, että se ei ollutkaan nyt sitten se, mitä mä hain, että sitten se jännitys, mikä on siinä ennen kuin saa sitä ja saa sen, minkä haluaa, ja sitten kun saa sen, minkä haluaa, niin sitten tulee se rysähdys ja se tyhjyys, ja joka on oikeastaan vaan se, että mitään ei oikeasti ollut edes. Se, mitä halutaan, niin se on samaa, mitä niin kuin ei voi saada mitään. Ei ole mitään, mitä voi saada. Jos joku tyyppi niin kuin ihan mitä tahansa haluaa, niin sitä ei voi saada. Se ei ole mahdollista. Asioiden saaminen ja omistaminen ei ole mahdollista. Ei ole mitään tekijää, jonka se voi saada, koska se irtonaisuus on vaan niin suuri. Se on niinku, siitä ei voi niinku tavallaan kiistellä, että okei, ihan sama mikä mielihyvän hakeminen on kyseessä, niin kun se saa, niin se mielihyvän kokija ei ole kuitenkaan se ihminen, tai siis ei ihminen, se on se ihminen just, joka se mielihyvän kokee. Mutta se jumaluus siinä ihmisessä, joka sillä hetkellä, jos ihminen on hyvin mielihyvässä niin koukussa, niin se nukkuu se jumaluus, tai ei se nuku ikinä, mutta se niin kuin on sokea sille tavallaan, kun fokus on niin ulospäin, että sitten kun ei nähdä enää sisäänpäin, niin sitten se fokus sitten tavallaan. Kun ei nähdä enää sisään. Niin fokus. Ei ole Jumalassa, ja sitten se täyttymys, se ei tule ikinä tapahtumaan, ja jokainen nousu tuottaa vain uuden rysäyksen ja pettymyksen, ja näin se vaan menee, ja se ei johda yhtään mihinkään, ja tätä te ihmiset siellä elätte, kyllä minä tiedän, niin on vaihtoehtoisia elämäntapoja, ja se on se, että ymmärretään tämän todellisuuden toiminta. Ymmärretään ihmisen toiminta, oma psykologia ja näin. Tavallaan tämä on samanlainen tilanne, kun meillä olisi niin kuin joku tietokonejärjestelmä ja me yritetään saada siitä tuloksia, joita se vaan ei pysty meille antamaan. Että me voidaan vaan kuvitella, että okei, että ehkä minusta tulee sitten niin tyytyväinen, niin kun mä saan tuolla tietoa, mutta sitten kun se ei tule tapahtumaan, niin sun niin kuin paras tilanne, mihin sä voit päästä, niin on se, että sä tykkäät siitä, että sulla ei ole sitä, mitä sä haluat, koska se on se jännitys, joka luo sen loppujen lopuksi sen, miksi sä aina palaat takaisin siihen asiaan, jonka sä haluat. Että jos se jännitys poistetaan kokonaan siitä prosessista, niin sun ei tarvitse enää ikinä palata siihen, mitä sä haluat niinku joka kerta uudestaan ja uudestaan. Sun ei ole mitään syytä. Ja sit tää on just niinku, kun on tavallaan kans porukka maailmassa, just markkinapuolella ja muut, jotka niinku sit haluu sitä, että sä oot koukussa. Ja sä oot koukussa niiden tuotteisiin. Ei ne halua, että sä tajuut näitä asioita, niin vois melkein sanoa, että ne ihmiset, jotka on markkinapuolella, ja ne ihmiset, jotka on sitten niinku, no,
sen puolella, mikä on totta, niin kyllä ne on taistelussa, toisaalta vähän semmoisessa ristiriidassa ja taistelussa, koska toiset on riski sille toiselle ryhmälle, että jos ihmiset niin kuin ymmärtäisi oman koko systeemisen toiminnan, niin ei niiden tuotteet menisi enää kaupaksi. Niin kannattaa muistaa, että on semmoinen jengi maailmassa, jotka oikeasti hyötyy siitä, että sinä tai joku muu pysyy jollain tapaa matalalla, niin kuin tai semmoisella tasolla, joka ei ole niin kuin se, mitä sä voisit saavuttaa. Et kannattaa oikeasti miettiä sitä, mitä sä voit saavuttaa. Että mikä on mahdollista ihmisellä. Koska loppujen lopuksi sit kuitenkin ne ihmiset, joita tuolla aina ihaillaan ja muuta, niin ne on sit niitä, jotka just on niinku pistänyt itsensä kuosiin tavallaan. Et tajunnut nämä jutut, että ja toisaalta sekään ei tule tuottamaan mitään täyttymystä, se, että saavuttaa jotain suurempaa kuin sen, että vetää perään tai kännit ja siitä tulee hyvä fiilis ja seuraava, mutta on huono fiilis ja sitten niin kuin näin, niin ei sekään tule tuottaa niin kuin siis täyttymystä, että menestyy jossain asiassa, koska se menestys itsessäänkin on ihan sitä samaa tyhjyyttä. Niin mikään ei sinänsä voi silleen niin kuin täyttää sitä juttua. Mutta siinä saavutaan sitten siihen pisteeseen, että jos oppii nauttimaan siitä, että menee kohti jotain tavoitetta, niin periaatteessa voisi sanoa, että se tavoitteen täyttyminen on silloin kaikkein pahin painajainen, koska mitä sitten tapahtuu, kun se on täyttynyt. Näinkin on sitten käynyt joillekin ihmisille, että sitten tulee masis ja muut. Mutta ota elämässä sellainen tavoite, jota sä et voi ikinä saavuttaa, oli se sitten vaikka nirvana tai vaikka omistaa vittu kaikki raha maailmassa tai ihan sama mikä se on, mutta siis sellainen niin överi tavoite, että sä et välttämättä tuikin sitä saavuttaa. Siinä on hyvä elämän tarkoitus. Niin, kyllä siinä on perää oikeasti. Ja sit vaan oppii nauttia siitä niin kuin harjoituksesta. Siitä, että on jotain, johon voi aina palata. Ja nyt me ollaan sitten niinku tässä aiheessa. Ja sitten mä voisin tehdä varmaan seuraavan videon. Okei, kiitos. Jumalan siunausta.